Warstupikalaviltaa päivää tätä ja lauantai-iltaa. Ja joo, nyt on kaverisynttärit juhlittu ja kyllähän se melkoista hulinaa on. Ihan mukavaa kyllä, eipä siinä mitään, että aloitettiin nuo järjestelyt siinä. Eilen illalla käytiin tuossa siinä Jyväskylä tai mikä se on Seppälä uudessa rispassa. Käytiin siellä vähän ostaa tarvikkeita sinne ja. No sitten kelluhan olikin jo melkein mitä se oli puolta 10, kun tultiin kotiin ja siinä sitten vähän iltapallaa syötiin vaan ja mä lähdin kanssa sitten tuonne nukkumaan, se oli siinä jotain 11 aikaa, niin sitten olikin aamulla tuossa jo varhainen herätys, kun ne alkoi 3:00 ne kemut tuossa ja näin poispäin, niin kyllä siinä tämmöiseltä, niin kuin sanotaan, voi olla, että naisväältä helpommalla käy tuommoinen niin kuin järjestely ja leipomishommat sun muut, mutta ei meikäläisiltä kyllä se on, siis kyllä käy, mutta se on, vaatii aikaa enempi ja näin, niin se tulee aika äkkiä se iltapäivä 3 sieltä vastaan, vaikka aikaisin jo herättiin siinä ja sun muuta, ja eihän ei itse varsinaiset synttärit kestänyt kuin sen 2 tuntia, että 3-5, mutta ja sit oli, siinä oli noita lapsukaisia sitten oli kylässä ja näin poispäin, että ihan mukavat kekkerit, ei mitään, että mut kyllä täytyy sanoa, että nyt on jo mukava sitten kyllä päästä vähän tänne raahottumaan ja pistinkin tuossa nyt sitten saunan lämpiämään ja täytyy saunan jälkeen sitten katsoa, että jos tuossa rillaalisi vielä parit saunamakkarat ja sen semmoista hommaa. Ei varmaan tuossa tuu illalla sitten paljon muuta, varmaan ottaa ohjelmata vähän katsottua ja elokuvaa jotain tai jos joku hyvä dokumentti löytyisi tuolta telekkarin puolelta, niin jotakin semmoista, jos tuossa sitten kattelis, että täällähän nyt ei olekaan enää jäljellä oikeastaan mitään muuta kuin prinsessa pöytäliina on tuossa muistona näistä juhlista ja kakkua on vähän vielä tuolla jääkaapin puolella sitten, että täytyy huomenna sitten siivoilla nämä, ei nyt tänään jaksa enää ruveta tässä sätkimään tämä enempätä, että eiköhän tässä nyt yhdelle päivälle ole Luarstubille ihan riittävästi. Joo, terveisiä vaan Topasillekin sinne tosiaan kävinkin kattoon sen sun YouTube-aloittamis videon siinä, sen systeemit siinä ja näin poispäin. Kyllähän se tosiaan niin itsekin siellä aina tulee katseltua noita kaikkia eri tupaajia, mutta niin välillä on just tälleen aina ei kerkiä ja sun muuta ja sitten tehdä näitä videoitakaan, että ei sitä eilenkään tuossa tullut minkäänlaista ja näin poispäin, että tekee aina silloin kun kerkee, vettä sateilee tuolla pihalla nyt vähän. Pikkusen kerettiin on synttäreitä aikaa silloin, olisiko 4 pintaa olla tuossa pihalla. Ei satanut, mutta sitten rupesi vähän niinku ripsottelemaan, että näe ikkäästi. Eikä, tässä tää ihmeempiä vaan, niin kaikille terveisiä. Siellä on tänään olisi ollut ne Virman kekkeritkin olisi ollut tuolla Jyväskylän suunnassa aina joka vuosi niitä järjestää tälleen kevääsin niin semmoset kemut, mutta ihan hyvä näin. Mä oon aikaisemmin aina päässyt sinne menemään, mutta nyt oli tämmönen tilanne, tuli nuo eilen tosiaan lapset tossa, niin. Tää on ihan mukava näin, eipähän on huomenna oloja sitten, niin kuin vois sanoa, että jos olisi juhliin mennyt, niin sitten voi olla, että olisi ollut vähän oloja, mutta nyt on ihan hyvä viimeisen päälle 5/5 näin. Mutta ei tässä se enempiä nyt jaksa tässä ruveta lässyttelemään, niin ei muuta kuin kaikille vaan tilaajille ja muillekin tubettajille ja tubeseuraajille, niin terveisiä ja semppiä ja ottakaahan lauantai-illan kunniaksillaan rennosti ja varovasti. Hei!